No niin, morjesta. Lumityöt on taas tehty ja tässä on aikaa pikkasen nyt heilauttella tuohon mopoon jotain. Niin kuin tuossa edellisessä videossa sanoin, niin nämä perkulle nämä teetti työtä. Mä en viittinyt edes kuvata, mun alkoi niin jurppimaan. Jotkut pienet asiat voi välillä pistää vastaan ja sitten joku iso asia menee sitten niin kuin ihan kuin vettä vaan. Mutta tässä on tosiaan tämä tila, kun on näin kortilla, niin piti sitten irrottaa tuolta ja oli kiva kaivella noin, että sai vähän kallistettua ja muuta, mutta nythän nämä sitten on kiinni. No ne neulathan mä saan, jos tarvii, niin ne on helppo sitten vaihtaa tosta, ettei pakettia nyt tarvi avata, mutta toi ilmat kattoja synkronisoida sitten noin kaasarit ja muut, mutta tollaset noin, toi ihan itse asiassa siisti tossa noin, että ei sinänsä mitään. Mutta joku laihialainenhan on sanonut, että konetteessa pitää ilman öljyjä, niin tuli sitten otettua noin öljytkin, niin laitan ainakin nyt noin kastroolit sisään sitten, että joo, no nythän sain noin öljyt sinne tosiaan sisään ja ei ne nyt ainakaan tule tyhjänä ulos. Se nyt olisikin huolestuttavaa, jos ne tulisi ulos nyt. Nytkö se kone on ollut tyhjä, mutta seuraavaksi mä paskartelen tuon etulokasuojan ja sit saa maalattua noin jarrulevyn keskiöt. Ja mitäs sitten? No sitähän se onkin renkaat kiinni, mutta niin tosta piti näyttää vielä toi. Tien näkyykö tuolta noin. Näkyy justiin, eli tuolla on se huohottime. Huohottimen mä laitoin sinnekin tuollaisen KNF-filterin, mutta kyllä meinaan nyt säästää ne. Meinaan säästää nuo alkuperäiset putsaa ja säästää tuon alkuperäisen ilman putsarin kotelon ja sen, että jos nyt jotain, että ei vörkit tai muuta käy huonosti, niin mä laitan jumppaa. Mä laitan sen sitten sen alkuperäisen takaisin, kun tonne pitää kikkailla joku. Kikkailla sitten siihen joku, mutta näin, mutta tosiaan nyt katsotaan miten sitten käy. Mä päätin tosiaan, että tuossa yön ylikkö nukuin, niin tämä siirtyy, tää lähtee kokonaan tää alaosa pois. Jätän vaaton raudan tuohon, maalaan sen mustaksi ja siirrän tämän sen mustan päälle sitten tuollaisen vähän pienemmän. Niin tuollainen sitten jää kans katsoa miten menee. Laittaa tästä rengasta. Renkaat ajattelin vaihteeksi, että on vähän erilaista hommaa. Erilaista hommaa sitten, niin katsotaan, yritetään saada tuohon puhtaalle vanteelle toi rengas, että katsotaan mitä äijän käy, tuleeko naarmunen vanne vai ei. Käyttää vaan paljon rasvaa, niin kyllä se siitä sitten menee. Joo, se on tosiaan mulla on toi Kontin Michelin TKC70 tässä laitettava. Ja nyt kun on arvottu tää oikea puoli, niin sitten laitetaan toi rengasrasva siihen ja katsotaan sitten miten tää saadaan, mutta meneehän se. Joo, mä laitan tän vanhan keskijalan niin kutsuttu jatkossa huoltojalka. Niin mä laitan tän nyt tonne alle sitten siksi aikaa, että mä saan tän pyörän tosta pyörän pois ja sitten saan sen sivujalan laitettua helpommin. Ja tätä voisi jatkosta itse asiassa sika helppo laittaa tuohon vaikka rengaspaikalla kahdella. Niin mä käytän tätä sitten huoltopukkina, mutta en kyllä jätä tätä tänne.
pitää testailla tässä näin. Tää sovitella tää, katsoa miten tää jarrukomma tähän vielä sopii, mutta se on pakko, siis tää on kyllä maalattava mustaksi tää näyttää, niin tai no en tiedä minkä väriseksi sit maalaa tän, mutta tää on tää ihme sininen vai mikä ihme yötumma, niin tää ei kyllä hyvä, mutta katsotaan millä värillä mä nyt on sitten tosta maalasen pois. Ne on nyt tässä samalla sitten, kun laittaa noin ketjut ja vaihtaa ton rattaan, niin muistin laittaa, että tää jäi viimeksi tää sivujalan katkasi ja täältä näin se menee jostain täällä. Ja vaihdetaan vielä tää eturatas, voi Jeesus, että oli tiukalla sitten tää, että kyllä saa taas kaikki kikkakakkoset käyttää, että ton irti sai, mutta nythän se on irti, niin nyt samalla sit mun kiristää noinkin Tässä olisi arkoot 525, että katsotaan menisikö nääkin nyt sitten. Menisiköhän nämäkin nyt sitten. Jaha, lasketaan pyörät ekan kerran sitten tallinlattialle, katsotaan kaatuuko koko, miten sitä en tuu, mä en muista enää miten tää. Miltäkö tää on nyt sitten eka istunto. Pitäisi laittaa jalkatapit, niin pääsis lauantaipäivän aherrukset tehty, että katsotaan vähän mitä tänään nyt sai tuohon aikaiseksi sitten, niin tossahan nyt jo tulikin noita, mutta tuoltahan se nyt sitten näyttää tämän päivän töitten jälkeen, ja tossa tuli kyllä itse asiassa mun mielestä piru hyvä tosta etulokarista kyllä, että oikein tyytyväinen on tohon noin minkälainen sit tuli ja noin renkaat ja noin, että tosiaan pitää ne jarrut tästä nyt vielä puuttuu ja nyt sitten vähän niinku mietityttää, että mulla oli siis tarkoitus laittaa se rekkari tohon, mut ei en tiedä sitten, että ei se toho, no sitä pitää sitten mallata. Ei se kyllä tonne niinkö me, se on ihan perse. Sit se on pakko. Tossa on kyllä tuo hyvä pultti, että mä saan kyllä se. Laitan sen jarru ja sit se tulee niinkö. Sit se tulee toho, ei voi muuta. Mutta katsotaan, nyt sen kerkee vielä sitten tosta noin, mutta tuoltahan se nyt näyttää.